Paljon puheenjohtaja, hyvät kollegat. Tämä on erinomainen ja tärkeä aloite. Salmisaaressa poltetaan vuosittain noin 500 000 kuutiometriä hiiltä. Eli jos me nyt odotetaan 2039 vuoteen, että se lopetetaan se hiilen poltto siellä, niin ehdittäisiin polttaa vielä semmoinen 10 000 000 kuutiometriä lisää, joka on varsinainen hiilivuori. Ja tätähän ei huomaa, kun se hiili on kätevästi laitettu sinne maan alle, ja sitten se piippukin on Helsingin korkein, ettei ne savutkaan juuri suoraan häiritse ketään. Tähän asti meillä on ollut päävaihtoehtona strategiassa puun polttaminen, ja se ei ole vähäpäästöistä eikä luontoystävällistä. Eli ne päästöt on koko elinkaaren osaltaan noin 230 grammaa per kilowattitunti, 20-kertaiset tuuli- ja ydinvoimaan verrattuna. Nyt tässä keskustelussa mainittiin kaasun käyttö, ja se on vielä kauempana vähäpäästöisestä, ja sen päästöt on 490 grammaa. Ja se on hienoa, että Helen mainitsee tuossa vastauksessaan myös viime kokouksessa käsitellyt sarjatuotetut pienreaktorit vaihtoehtona energiantuotantoon. Ja ne on nykytiedon valossa se realistisin vaihtoehto hyvin laajan mittakaavan, hyvin vähäpäästöiseen kaukolämmön tuotantoon, mikä muodostaa valtaosan Helsingin päästöistä. Sitten nämä muut vaihtoehdot, geoterminen energia on hyvin mielenkiintoinen ja ehdottomasti sitä kannattaa koeporauksia jatkaa ja yrittää saada se toimimaan. Mulle tämä nyt on silleen ihan sama, jos me saadaan toimia sillä geotermisellä homma, niin hieno homma, ei sitten tarvita niitä pienreaktoreita, mutta tässä vaiheessa siitä ei ole vielä mitään varsinaista näyttöä. Sitten olisi mahdollisuus, että tehdään paikallisia sähköllä toimivia maalämpöpumppuja, mitä on niin kuin käytetty taloissa. Ja se on niin kuin hyvä keino tämmöiseen pienimuotoisempaan päästöjen alentamiseen, jos ne käyttää vähäpäästöistä sähköä. Tämä hukkalämmön talteenotto ja muut vastaavat keinot, niin ne on tosi on tärkeitä auttamaan tässä tavoitteiden saavuttamisessa, mutta me ei mitenkään voida ratkaista pääosaa tästä ongelmasta. Eli se hukkalämmöllä ei mitenkään koko Helsinki lämmitetä. Mä kannatan näitä molempia valtuutettu Karin ponsia, kaukolämpöverkon avaaminen ja sitten tämä kivihiilistä luopuminen jo 2020-luvulla. Jos me avataan kaukolämpöverkko yksityisille toimijoille, niin meillä voisi olla esimerkiksi tällaisia maalämpöpumppuja, jotka toimii jollain vähäpäästöisellä tuuli- tai aurinkosähköllä ja syöttää sitten lämpöä siihen verkkoon, ja se olisi erittäin hyvä juttu. Tässä ei nyt suoraan mainittu, että minkälaisia ne olisi ne toimijat, jotka voisi liittyä, mutta mä oletan, että tähän ei lasketa mitään yksityisiä kivihiili- ja turvevoimaloita mukaan. Kiitos.